tässä mulla on nyt sitten niin mahonkilankku. Sen pituus on 1,80 m. Ja tää noin niin leveys 150 ja olisiko tuo joku 20 senttiä niin leveydeltään. Leveys oli 220 milliä ja voisin oikeastaan pistää tuon oiko tasohöylän läpi ja öylätä pinta suoraksi, mutta niin se on helpommin sanottu kuin tehty, koska tämä on mutkalla joka suuntaan. Vähän niin kuin potkuri, plus siellä on halkeamia. Ja tässä päädyssä näkee, että tämä noin ton verran se kaareutuu kameraan suuntaan suurin piirtein tosta kohdasta. Ja sitten taas täällä näin, niin näkee, että tosta se alkaa tuo kaareutuminen ja jatkuu noin yksi kolmasosa pituuteen asti. Joten niin tuohon mä olen nyt merkannut, että tosta pennaan poikki ja tästä tulee sitten tosta kappaleesta jotain muuta kuin segmenttirimoja tuosta kappaleesta tähän asti tulee sitten segmenttirimoja ja ehkä osasta tästä ja mä nyt kaadan tämän tästä niin nurin, mutta oikeastaan tostahan se nyt näkeekin, että nämä eivät ole tässä niin mitään väritahroja, vaan ne on halkeamia. Eli tämä lankku on halki poikittain, siis puun syyt ovat pitkittäin, mutta tässä lankussa niin tämä on halennut. Ja se ei ollut sitä silloin, kun tämän lankun ostin, niin tuollaista ei ollut näkyvillä. Joten palotellaan tämä nyt ja ruvetaan katsomaan, mitä mä sitä saan aikaiseksi. Well, for my English speaking friends, as I saw you previously here, this is a little bit unwanted issue, this plank in mahogany. And when I bought this one, it wasn't in this quality. It's been here now about 2 years and it's been left over, but I decided now to do something with this one, and with all the cracks, the bending and all that kind of stuff. So I'm parting it in three parts and let's see what I can do from it, if anything. Crack. Bloody crack. Oh, there is only one quality you can get as a small wood turner here in Finland. This end part, that's not a problem. That happens. There is nothing to do with this one, so that's for the firewood. Okay, let's go from here. Eli edetään tästä näin. Siinä se nyt on. There it is now. And then let's go have a look what we can do about this.
eli mitä näistä voidaan tehdä, niin ruvetaan tutkailemaan. Tästä ainakin menee ala pois, as you can see maybe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So here is about 1/3 of the 22 centimeters that goes to the firewood. Yep. And that's money too, to the firewood. Joten tällä lyhyemmälle palalle, niin tästä tulee 20 kertaa 20 senttiä kaksi palaa. Sahan tuosta ton ylimääräisen palan pois, katkaiseen. Sitten sahan näistä 45 asteen kulmissa palat pois, niin tähän jää sitten tuon niin aihio pyöreälle kupille, ei segmentoidulle. So what I decided to do with the short one, it's a 20 by 20 centimeters. I will cut that in two, but before that I will cut a piece from this side. Maybe I can use that, maybe not, I don't know. Then I will cut the corners in 45 degree. So I will get four pieces that I can glue together and do something else. So altogether I get eight pieces, but let's start cutting this one. And then the other one, long one with the funny curves on it. Pohjois-Karjalassa tuulikin tämän kumipäivän tässä teemme.
Okay, I need a hole in here, a pilot hole, so I also know the depth what I'm gonna work with. But first I need to center this one. So, eli tämä on nyt keskitetty tähän ja nyt on tarkoituksena sitten niin porata sinne pieni reikä. Tämän paksuus on 4-7, joten otetaanpas 3-6. So good, but I got still inside some pressure rings. They are not too bad, but they are there, and I can see those pressure rings. So a little bit more sanding, and then I will put a first coat, and I'm using the sanding sealer in this case, because I'm gonna do then a little bit more sanding, final sanding, before I do the final coating. And I think in this case I will use the Danish oil, or I will use in this case the Danish oil, because this is not meant to have to contain any water or liquid, so the Danish oil will be good, and try to polish it. So no shellac from my shop this time. So a little bit more work and it's done from the piece of junk wood, and it's still in one piece, no cracks. Joten muutama sana suomeksi. Tässä se nyt on, ja viimeisen hionan jälkeen, niin kun siinä on pölyä päällä ja muuta, mutta niin näen, että siellä on sellaisia painerenkaita. Mä en nyt tiedä parempaa nimeä suomeksi, mutta se tulee noin renkaat painaamat niin sorvitaltaista, kun on liian raskas käsi. Mutta se johtuu myöskin puun ominaisuudesta, puun laadusta, koska paikotellen se on vähän kovempaa ja paikotellen pehmeämpää. Mutta niin, vähän lisää hiomista, ja sitten käytetään sellaista Sanding Sealer -nimistä tuotetta, jolla vedän tämän, annan sen kuivua,
jonka jälkeen sitten niin hiosen uudelleen ja viimeistelen tämän hiomisen ennen lopullista pinnoitetta. Ja toi tanskalainen öljy, Danish Oil, on sitten se, mitä ajattelin käyttää tässä. Ei nyt omaa sellakkaa eikä muutakaan, koska tähän nyt ei ole tarkoitus olla mitään nesteitä tämän sisällä. Että tällä tavalla tästä nyt tuli tällainen ja loppukuvaa en nyt ota. Ajattelin editoida tämän videon, joten se lopullinen kiilto nyt puuttuu, mutta minä voisin ottaa yhdestä toisesta tuotteesta ja siinä on samanlainen kiilto, samanlainen ulkomuoto, mitä tähän tulee. So the final appearance you will not see on this one, but I will take an image from another one that I've done before, so you will see how it will look like when this one is done. Okay, so I will now start editing this one, this video, and let's see how does it turn out in minutes, not in hours. Okay, thanks for watching and see you next time, eli nähdään ensi kerralla taas. Thank you.